Ennustavat tekijät voidaan jakaa kahteen osaan. Toinen on potilaaseen liittyvät, toinen on leikkauksen suorittamiseen liittyvät tekijät. Mikäli niverikko on edennyt kovin pitkälle ja nivel on esimerkkinä kovin liikerajoitteinen ennen leikkausta, tai toiseen suuntaan niverikko on vielä kovin lievää, on tekonivelleikkauksen tulos usein leikkauksen jälkeen huonompi. Toisaalta tekonivelleikkauksen suorittamiseen vaikuttavista tekijöistä tärkein tekijä on leikkaavan lääkärin kokemus tekonivelleikkausten suorittamisesta.